Tervetuloa kuuntelemaan Lahden tiedepuiston ensimmäistä podcast-jaksoa. Tänään meillä on vieraana Jukka Oresto, Kiinteistö Lahden tiedepuiston toimitusjohtaja. Me käydään Juan kanssa vähän läpi Kiinteistö Oy Lahden tiedepuiston tai puistoa ja avataan vähän tätä kiinteistöyhtiön toimintaa. Kurkataan vähän tonne Lahden tiedepuiston historiaa ja tullaan sitten sieltä nykytilanteen kautta tulevaisuuden tavoitteisiin ja visioihin. Keskustellaan myös vähän, että miksi lähdettiin tämmöistä podcastia tekemään ja mitä tällä podcastilla on tarkoitus saavuttaa. Tervetuloa Jukka mukaan vieraaksi tänne ja voitaisiin vaikka aloittaa, että esittele vähän ittees, niin ihmisille tulee vähän tietoa, että kuka sä oikein oot. Kiitos, ja sehän on mukavaa, kun voi olla täällä omassa yrityksessä välillä vieraanakin. Toimin täällä toimitusjohtajana ja hoidan niitä periaatteessa yleensä toimitusjohtajalle liittyviä asioita, ja sähän hoidat aika pitkästi sitten tätä päivittäisjohtamiseen liittyviä. Meillä on hyvin pieni, mutta tehokas tiimi. Ja mun tausta on tuolla ammattikorkeakoulussa, joka tietysti helpottaa aika paljon sitä, että kun tässä ideana on tämän yritysmaailman ja korkeakoulumaailman tämmöisen kohtaamispinnan luominen. Joo, juuri näin. Eli tosiaan tiedepuistossahan meitä on kaiken kaikkiaan täällä 4 henkilöä, ja niistäkin 2 on sitten Paavola Kiinteistö Oyn palkkalistoilla. Et voidaan tuossa kohta vähän avata tätä, että mistä tuli tämmöinen 2 yhtiön kuvio tähän mukaan. Ja tosiaan itse hoidan enemmän tätä operatiivista puolta täällä, ja sitten Jukka hoitaa niin kuin enemmän sit yhteyksiä tonne omistajien suuntaan ja tänne päin. Joo, mä oon kova poika pönöttänyt. Just näin. Mutta jos kerrot vähän vaikka vielä, että pikkusen historiaa, mistä olet tullut, tai mitä olet päätynyt tänne hommiin? Joo, lähinnä ainahan mä oon enemmän tai vähemmän ollut silloin tiedepuiston edeltäjän, eli osaamiskiinteistöjen kanssa tekemisissä, koska mun asemapaikkani aikanaan oli matkailulaitoksen johtajana Kirkkokatu 27, eli Fellmanin kiinteistössä, ja sitten tässä ennen tänne siirtymistä niin vedin ammattikorkeakoulun muuttoa tuonne Mukkulan kadulle, ja sitä kautta tutustuin enemmänkin vielä tiedepuiston ja osaamiskiinteistöjen toimintaan, että sinänsä kun mä silloin 3 vuotta sitten tulin tänne, niin itse asiassa yhtiö oli mulle aika tuttu, ja mähän sitten jäin pois tästä päätoimesta eli eläkkeelle 19 syksyllä ja sitten toiminut tässä pelkästään nyt nämä 2-3 vuotta. Joo, juuri näin. Ja mainitsikin tuossa sanan osaamiskiinteistöt, niin voitaisiin sen verran avata sitä, että osaamiskiinteistöt tosiaan toimi hyvin samalla alalla ja tällä alueella kuin nykyinen Kiinteistö Lahden tiedepuisto. Osaamiskiinteistöt perustettiin 2009 just näitä hallinnoimaan Kiinteistö Lahden tiedepuiston puistoa. Olihan sillä sitten muitakin kiinteistöjä tuossa, mutta niin tämä oli se isoin kohde. Ja sitten 2018 tuli tuolta poliittisten linjausten perusteella sitten päätettiin jakaa osaamiskiinteistö 2 uudeksi yhtiöksi, josta syntyi sitten tämä Kiinteistö Lahden tiedepuisto sekä Paavola Kiinteistöt Oy. Ja tämän takia tässä on nyt nämä 2 yhtiöitä hyvin rinnakkain toimii näissä henkilöstö- ja hallinnointipuolella. Ja tässä on kivaa se, että meidän tämä yhtiön nimi on kiinteistöosakeyhtiö Lahden tiedepuisto, ja tiedepuisto taas tämmöisenä konseptina on ollut tuolla olemassa jo pitkään. Eli aina välillähän yhä edelleen menee sekaisin osaamiskiinteistöt, tämä nykyinen kiinteistöosakeyhtiö Lahden tiedepuisto ja sitten tämä ajatuksellinen yhteenliittymä eli tiedepuisto. Mutta ei nämä mitenkään sodi, että pääasia, että firma tunnetaan ja me tehdään hyvää työtä. Juuri näin. Ja ehkä voisin muutama sanan itsestäni kertoa, niin tulee vähän kuulijoille tutuksi. Niin tosiaan Jesse Reponen, toimin kiinteistöpäällikkönä sekä tiedepuistossa että Paavola kiinteistössä. Nyt on näissä tehtävissä ollut reilu 3 vuotta. Tuli keväällä täyteen. Sitä ennen toimin Sweco PM Oy:ssä rakennuttamishommissa, sähkövalvontaa ja hankkeiden ja projektien läpivientiä, rakennuttamista, sen tyyppistä hommaan. Niissä hommissa mä olin kaiken kaikkiaan noin 7 vuotta. Siinä kävi silleen ihan hyvin, että pääsin suoraan koulun penkiltä sitten silloin Lahden projektiimiin hommiin, jonka Sweco PM Oy sitten osti, kun olin muutaman vuoden ehtinyt olla projektiimissa. Tällä hetkellä työtehtävät on hallinnollisia ja sitten operatiivisia, eli kiinteistöjen hallinnointia, ylläpitoa, vuokrausta, kunnossapidon organisointia ja tämän tyyppistä.
Viime syksynä sain valmiiksi tästä töiden ohella tekemäni YAMK-tutkinnon tästä uudistavasta johtamisesta, mikä tukee hyvin kyllä tätä nykyistä työkuvaa. Mitäs muuta? Urheilu on lähellä sydäntä, tykkään. Tällä hetkellä kuntosali on sellainen ykkösharrastus, ja sitten siinä ohessa tulee tehtyä paljon muuta. Talvisin hiihtoa, kesäisin lenkkeilyä, tämän tyyppistä. Tämä hyvin tasapainottaa, kun mä en enää niin paljon liiku, mutta kyllä mä nyt jonkun verran jotakin harrastan, mutta sä oot meidän liikuntavastaava. Kyllä. Niin, ja sitten meillä on ton rakkaan puolisoni kanssa myös paritanssi harrastuksena ollut tässä nyt ehkä muutaman vuoden verran suunnilleen, niin se tuo vähän tasapainoa kanssa siihen kuntosalipuoleen vielä. Niin, ja yleensä jos ajatellaan vähän laajemmin, niin sehän on hirveän hyvä, että säilyy se tasapaino työn ja vapaa-ajan kanssa, että jos siellä työssä on kauhean hektistä, niin sitten voi vapaa-ajalla rentoutua, että jos taas on yksityiselämässä jotakin, niin se työ auttaa tavallaan niin kuin sen välimatkan ottamista, ja tämä meidän arkihan on siinä mielessä kyllä hektinen, että kun se meidän tekemiset rakentuu aika pitkälle tilanteiden ja sen mukaan, mitä meidän vuokralaisilla ja asiakkailta tulee asioita, niin siinä helposti unohtuu, jos siellä mielessä on jotakin muuta, että arki vie aika hyvin mukanaan. Joo, se on kyllä täysin totta, että saa sen tasapainon siihen nimenomaan, että välillä voi tuntua, että työasiat saattaa seurata kotiin aika pitkälle mukana, ja välillä voi tulla kotonakin vähän sanomista asiasta, mutta kyllä se taas myös jousto on hyvin toiseen suuntaan, että niin kuin työpäivän aikana voi myös tehdä niitä omia asioita, että se on tosi tärkeää mun mielestä. Ja kyllähän tämä vähän on näkynyt meidän kanssakäymisessä nyt koronan aikana, kun kumpikin on pääasiallisesti ollut etänä, niin kyllähän ne viestit välillä kulkee vähän liian aikaisin ja vähän ehkä liian myöhään sitten taas illalla. Mutta pääasiassa asiat hoituu. No äsken käytiin vähän tuossa tiedepuiston historiaa jo läpi, niin voitaisiin ehkä vähän puhua meidän omistajista. Juu, meillähän on 3 hyvää ja isoa omistajaa, eli meidän enemmistöhän on Lahden kaupungilla, joka on vähän yli puolet meidän osakekannasta, ja sitten toiseksi suurempana omistajana on LAB-ammattikorkeakoulu, ja sitten Helsingin yliopiston rahastot on sitten 3. Ja meillähän kaikilla on edustus hallituksessa, ja meillähän on ollut todella hyvä yhteistyö meidän hallituksen kanssa, ja asioita saatu hyvin eteenpäin. Kyllä joo, että tällä hetkellä hallituksessa on 6 varsinaista jäsentä, jotka sitten tietenkin noudattelee aika paljon kaupungin strategiaa ja heidän asettamia linjauksia, mutta kumminkin ollaan tällainen oma yksikkö, joka tekee omat päätökset lopulta. Kyllähän näin, ja tietysti onhan se hallituksen tuki kaikissa isoissa asioissa hyvä, ja siinä mielessä, että kaikkien omistajien edustajat on kiinnostuneita yrityksestä ja ennen kaikkea tietysti sen kehittämisestä, ja tietysti, että se talous pysyy kunnossa. Joo, juuri näin. Ja sitten tiedepuistollakin tätä kiinteistömassaa kumminkin on se noin 24 000 bruttoneliöä, niin tässä saa jo kumminkin niin kuin tehdä sitä hallinnollista työtäkin aika paljon, että pysyy kaikki hommat paletissa. Kyllä, ja sitten se, jos ajattelee Lahden aluetta noin laajemminkin, niin vapaita neliöitähän on suunnaton määrä täällä, että se täytyy koko ajan ottaa huomioon, että ne meidän käyttöasteet pysyy asetetuissa, että aika hyvinhän me ollaan tässä myös korona-aikana pärjätty. Mutta on tietysti aina asioita periaatteellisia, jotka on hyvä keskustella hallituksessa, jotka antaa sitten niitä suuntaviivoja tähän meidän arjen tekemiseen. Joo, ehdottomasti kyllä se hallituksen kautta aina asiat kiertää, että hekin, tarkoitus pitää heidätkin niin hyvin kartalla kuin ikinä pystytään näistä meidän tekemistä valinnoista ja päätöksistä. No tiedepuiston tavoitteista ja visioista, jos vähän avataan, niin mehän halutaan olla kehittyvä kiinteistöyhtiö. Halutaan niin kuin tuoda tänne kiinteistöön uusia innovatiivisia ratkaisuja, kokeilla uusia juttuja ennakkoluulottomasti ja saada myös sitten täällä toimijat innostumaan niistä meidän ratkaisuista. Viime aikoina ollaan aika paljon panostettu yleisiin tiloihin, auloihin, tämmöisiin niin kuin yhteiskohtaamispaikkoihin, missä ihmiset pääsee sitten tapaamaan toisiaan. Varmasti yksi uusimpia on tämä Niemi Works yhteiskäyttötila, mihin sitten voi tulla ihmiset edullisella hinnalla tekemään tällaista coworking-tyyppistä työskentelyä. On neukkaria ja hiljastyöskentelyn tilaa, avotilaa ja nyt uusimpana tämä podcast-tila, missä nyt tälläkin hetkellä ollaan. Voidaan kohta vähän tämänkin taustaa tässä avata, että miten tällaiseen lähdettiin mukaan ja mistä idea lähti. No sitten totta kai tavoitteina on myös koko Niemen alueen kehittäminen ja olla mukana siinä kehittämisessä ennen kaikkeaan.
Haluatko Jukka avata vähän sitä Niemen aluetta? Joo, tämä Niemen aluehan on tietysti siinä mielessä mielenkiintoinen, ja kaupunkihan on tämän juuri kaavoittanut uudella tavalla, että tämä on muuttumassa tämmöisestä perinteisestä teollisuusalueesta asumiseen ja opiskeluun ja vapaa-aikaan yhä enemmän. Ja se, mikä tekee tietysti tiedepuiston näkökulmasta mielenkiintoista, jota me aika paljon pidämme yllä, on tietysti se, että tämä on myös korkeakoulukampus. Ja jos mennään noihin meidän visioihin ihan sieltä osaamiskiinteistöstä lähtien, niin yhtenä meidän tavoitteenahan on ollut luoda toimivat tilat, jotka mahdollistaa sitten sen aidon päivittäisen kanssakäymisen korkeakouluopiskelijoiden ja täällä toimivien yritysten välillä. Ja tätä periaatteessa viittasit tuohon, että ollaan tehty näitä kohtaamistiloja, niin sehän liittyy taas tähän kehittyvän kiinteistön ideaan. Kehittyvä kiinteistö voidaan määritellä monella tavalla, mutta se, mikä meidän toimintaa siinä ohjaa, on nimenomaan se, että otetaan asiakkaat mukaan ja että tämmöinen perinteinen kiinteistöyhtiöhän keskittyy aika pitkästi tiloihin, neliöihin, talotekniikkaan. Ja me taas mielellään tietysti hoidetaan kaikki nämä perustehtävät, mutta aika paljon panostetaan sitten tietyn palvelukonseptin luomiseen. Ja se palvelukonsepti tämän kehittyvän kiinteistön periaatteiden mukaan, niin siinä tehdään tiivistä yhteistyötä meidän asiakkaiden eli vuokralaisten kanssa. Siirretään paljon asioita verkkoon, jotta se yhteydenpito olisi mahdollisimman hyvää. Ja sitten, että ne asiakkaan tarpeet on osana meidän päätöksentekoa silloin, kun me teemme erilaisia teknisiä ratkaisuja tai tilaratkaisuja tai jopa ihan semmoisia investointeja, niin aina otetaan se yhtenä näkökulmana. Totta kai ne yritystoimintaan normaalisti kuuluvat asiat pidetään aina mielessä, mutta tärkeintä on tehdä yhteistyötä ja että eletään tätä arkea samassa arjessa niiden asiakkaiden kanssa. Joo, tuosta on ihan samoin linjoilla. Se on tosi tärkeää, että ne vuokralaisten, tai ehkä tässä tapauksessa voidaan puhua asiakkaista, niin heidän tarpeet otetaan huomioon. Ja mun mielestä yhtiön olla onnistuttu siinä kyllä erittäin hyvin. Et ei niinku sellaista oikeastaan tilannetta ole vielä tullut, että jotain vuokralaisen toivetta ei olisi pysty toteuttamaan. Toki se joskus voi maksaa rahaa meille sekä vuokralaiselle ennen kaikkea, mutta aika hyvin ollaan kyllä päästy niihin yhteisymmärryksiin aina niistä oikeasta niin, ja vaikka se lopputulos ei tavallaan aina ole ehkä se, mitä kumpikin on halunnut, mutta se, että se lopputulos tai se, mitä tehdään, on tehty yhteisymmärryksessä. Että ei tavallaan niin kuin toimita kahdessa eri maailmassa, vaan yhdessä, ja ne näkökulmat on erilaisia, mutta että kyllä mun mielestä samalla lailla ollaan aika hyvin pystytty yhteensovittamaan. Tietysti on kiva kuulla sitten meidän asiakkailta, että ovatko he samaa mieltä. Kyllä, joo, juuri näin. Saa olla yhteydessä ja antaa palautetta. Sitä toivotaan. Meillä on tosiaan nyt täällä Tiedepuistossa vuokralaisia on vajaa 50 kappaletta. Et siinäkin on tietysti sellainen oma haaste heidän kaikkien just tämä tyytyväisenä pitäminen ja yhteensovittaminen näissä asioissa. Ja vuokrattavia toimitiloja, mikä nyt on siis meidän tavallaan, tai ei tavallaan, vaan on meidän päätoimiala. Et meidän koko liikevaihto koostuu käytännössä vuokratuloista. Ja toimitiloja meitä löytyy kyllä ihan jokaiseen tarpeeseen ja yhteistyössä sitten muokataan niitä vuokralaisten kanssa siihen suuntaan, mihin toivoo. Et jos uusi vuokralainen tulee, on kiinnostunut jostain meidän tilasta, niin kyllä me lähtökohtaisesti pystytään tekemään se tiloihin sitten ihan mitä vaan. Niin ja just varmaan se, jota on syytä korostaa, että on sitten minkä tyyppinen yritys tahansa tai kuinka suuri, niin täällä on valmis yhteisö, joka koostuu niistä eri yritysten, jotka on hyvin eri aloilta ja hyvin erikokoisia. Ja sitten kun täällä on läsnä kumpikin Lahden alueella toimiva yliopisto, eli LUT ja Helsingin yliopisto, ja sitten myös Lahden Lapin ammattikorkeakoululla on myös tilat täällä. Onhan täällä vielä sitten Päijät-Hämeen kesäyliopisto, eli täällä on valmis yhteisö jo valmiina, ja sittenhän se on aika paljon sitä omasta aktiivisuudesta kiinni, kuinka paljon sitten pystyy ja saa sitä vuorovaikutusta. Me yritetään sitä tietysti omalla toiminnallamme aina tukea, mutta viime kädessä on kysymys aina ihmisistä ja kuinka se onnistuu se kohtaaminen ja kuinka halukkaita ollaan kohtaamaan itselleen aivan vierasta. Kyllä joo, että käytännössä me luodaan ne edellytykset sille kohtaamiselle ja he sitten hoitaa sen kohtaamisen. Et meillä on, niin kuin voisi sanoa, että
hyvin laajalta toimialaskaalalta löytyy vuokralaisia. Et on niin kuin laboratorioalasta opetusalaan ja löytyy vaikka tilitoimistoa, niin tavallaan täällä on kyllä mahdollisuuksia hoitaa semmoista niin kuin sisäistä yhteistyötä tosi hyvin. Ja sehän aina pitää muistaa, että kun puhutaan yritysten ja oppilaitosten yhteistyöstä, niin se ajatus on kaunis, mutta se ei toteudu itsestään, vaan se vaatii sitä aktiivisuutta sekä sieltä oppilaitosten puolelta että sitten yritysten puolelta. Mutta onhan meillä tästäkin onnistuneita esimerkkejä, että on sanottu ihan suoraan, että yksi syy, minkä takia he ovat täällä ja ovat tulleet tänne ja pysyvät täällä, on nimenomaan se, että nämä oppilaitokset on niin paljon lähempänä, kun oppii tuntemaan ihmisiä, eihän se yhteistyö organisaatioiden välillä tapahdu, vaan se on ihmisten välillä. Ja kun oppii tuntemaan, oppii sitten näkemään tuolla meidän Sinuhen ravintolassa tai sitten tässä päivittäisessä kanssakäymisessä, niin kaikkihan vie ja helpottaa ja laskee sitä kynnystä olla yhteistyössä. Kyllä, ehdottomasti. Ei ole helppoa se yhteistyön luominen aika aluksi, mutta tavallaan kun ennakkoluulottomasti lähtee sitten toteuttamaan, niin kyllä mä uskon, että se poikii kyllä sitten. Niinhän sitä sanotaan, että kaikista helpoin tapa tehdä työtä on tehdä sitä yksin. Ja vaikein tapa on tehdä yhteistyössä, mutta kun kukaan meistä ei enää oikein pärjää, en minäkään pärjää yksin ilman teitä muita tässä omassa työssäni, niin jos haluaa menestyä, niin kyllä tämä maailma on jo sillä tavalla, tavallaan ne yhteydet on olemassa ja ne on pakko olla, että saa asioita eteenpäin. Ja onhan se aina hauskaa, tiedän sen omaltakin osalta, kun joku oikein pöllyttää mun ajatuksia, niin onhan se mukava huomata, että on se sitten asiakas tai on se joku teistä, niin että mä joudun uudelleen ajattelemaan tai ainakin ottaa huomioon täysin erilaisen näkökulman. Ja kyllä mä oon vakuuttunut, että tällä tavalla kun toimitaan, niin lopputulos on yleensä parempi ja useampi ihminen sitten ymmärtää, miksi päädyttiin tähän, kun siitä on keskusteltu. Ainahan jonkun pitää se päätös tehdä, mutta se ei poista sitä, etteikö kannata yhteistyötä tehdä. Ja kyllä mä luulen, että se leimaa meidän tapaa toimia aika paljon, on se yhteistyö sekä sinne asiakaspintaan, että sitten meidän omistajiin, että sitten meidän keskinäisessä päivittäisessä kanssakäymistä. Asioista puhutaan niiden oikealla nimellä, ja sitten taas toisaalta, niin kyllähän yhteistyöhön aina kuuluu toisen osapuolen kunnioittaminen, että sanelu, ja vaikka välillä tuntuu, että minä olen oikeassa, niin kyllä olen sitä mieltä, että aina kannattaa nielasta ainakin silloin, kun on oikein oikeassa ja kuunnella, että ehkä joku muukin on oikeassa. Kyllä joo, kannattaa. Ja aina se ei välttämättä ole helppoa, mutta kyllä se opettaa sitä. Ja kasvattaa luonnetta. Joo, juuri näin. Ja sitten mikä taas on Tiedepuistossa yksi mun mielestä tosi iso vahvuus, niin täällähän toimii muun muassa Lahden seudun kehitysladekki, joka tarjoaa sitten erinäiselle startup-yritykselle apua siinä alkuvaiheessa. Täältä saa myös niinku sellaista palvelua sitten sijoittumalla tänne. Ja on erittäin monia startuppeja tänne tullutkin ja on menestynyt kyllä hyvin niin kuin sitten loppujen lopuksi. Ja yhteistyö Ladekin kanssa on siinäkin mielessä meidän, että mehän kummankin kuulutaan kaupunkikonserniin ja Tiedepuisto omassa toiminnassaan vie sitten myös ja toteuttaa Lahden kaupungin linjauksia esimerkiksi juuri tämän kampusalueen kehittämisestä. Ja kun meitä on täällä tavallaan kaksi samaan konserniin kuuluvaa organisaatiota, niin meidän välinen vuorovaikutus kans vie sitä asiaa eteenpäin. Kumpikin lähestyy asioita omasta näkökulmastaan, mutta taas silloin, että siellä on omistajan linjaukset tulee näkyviin ja sitten tavallaan tietysti tietoa menee kumpaankin suuntaan, sieltä tänne ja täältä sinne. Mahdollisuuksia on paljon. Muun muassa tämän Niemiworksiin pääsee ihan päiväksi tulemaan velotuksetta testaamaan tiloja, että jos olet vaikka kauempaa tulossa ja ajat vaikka Lahden läpi tai Lahteen jonnekin matkalla, niin tervetuloa tänne päiväksi. Juu, aina kannattaa pistäytyä sisään ja meillä on tuossa meidän aulapalvelussa Heini ja Heiniltä voi kysyä ja Heini sitten osaa neuvoa, että miten tänne pääsee tutustumaan ja ennen kaikkea miten helppoa täältä on vuokrata tilaa. No siinä oli oikeastaan nyt Tiedepuistosta hyvin paljon asiaa. Voitaisiin vähän sitten ehkä puhua, että miksi me lähdettiin tällaisia podcasteja tekemään, että mikä ajatus näillä on? Niin, sulla varmaan on selkeämpänä tämä ajatus. Mä nyt lähinnä sitä, että tietysti täytyy löytää uusia kanavia, millä tavalla potentiaalisia asiakkaita saavutetaan. Ja kyllähän edelleen tai yhä enemmän ihmiset käy sitä vuoropuhelua somessa. Ja meilläkin täytyy olla eri kanavia ja tavallaan käyttää niitä hyväksi. Ja sitten vaan, että ainakin ensimmäiseksi, ja miten sä sait mut tähän ylipuhutuksi, on se, että kokeillaan.
Joo, kokeilu on tärkeää. Ja nimenomaan kun halutaan olla kehittyvä kiinteistöyhtiö, niin kyllähän tällainen podcasti-ajatus on aika nykyaikaa. Että ei enää, harva jaksaa enää lukea niin paljon kuin ennen. Et enemmän ehkä jos on automatkalla, moni liikkuu paljon, niin saattaa kuunnella podcastia siinä samalla. Ja tällaista niin kuin ajankohtaista asiaa. Kyllä, ja kun toistaiseksi harjoitellaan, niin palautettahan voi aina antaa, ja ennen kaikkea aiheita, josta toivoisi, että täällä keskustellaan. Eli meillähän tulee käymään vieraita, että ei suinkaan aina tällä kokoonpanolla, eli me kaksi ei täällä aina jutella, vaan tänne tulee mielenkiintoisia vieraita, jotka sitten kertoo joko alaan liittyvistä tai omasta alastaan, tai ihan vaan olostaan täällä tiedepuistossa. Kyllä joo, että tavoitteena olisi tänne mahdollisimman paljon saada tiedepuiston vuokralaisia, vähän avaamaan omia kokemuksiaan ja yritysten toimintaa ja miten on ylipäätänsä päätynyt tänne. Ja sitten myös kiinteistörakennusala on semmoinen, mikä on meitä lähellä jatkuvasti, niin siitä ajankohtaisia asioita. Lahden kaupungillakin on paljon hankkeita menossa, niin niistä kuullaan kyllä mielellään tässä podcastissa. Ja tietysti missään, ei podcastissa eikä missään, niin voi koronaa ohittaa, ja korona siinä mielessä on tässä nyt, että kerrotaan myös tästä turvallisesta toimistotyöhön paluusta, eli millä asioilla voidaan jatkossa taata se, että voidaan ottaa huomioon nämä tartuntariskit, miten sitä voidaan madaltaa ja kuinka ihmiset tuntee, että voi olla kanssakäymisissä, vaikka ei olla aivan niin lähekkäin. Se tarkoittaa tiettyjä teknisiä ratkaisuja ja tilaratkaisuja ja jopa kalusteisiin liittyviä ratkaisuja. Tästä tulee varmaan yksi. Joo, tästä varmasti tulee. Tätä ollaan kovasti tehty yhteistyössä täällä just nimenomaan Ladekin kanssa. Ja siinä on ollut mukana Halton ja sitten Isku, tällaista turvallinen toimistotyöhön konseptia, josta uskon, että saadaan oma jakso myös aikaiseksi. Ja Ladekhan teki omissa tiloissaan tiettyjä toimenpiteitä, joissa me oltiin myös mukana, ja niistä varmaan tulee tietoa. Joo, ihan varmasti tulee. Podcast-muodossa tai jossakin muussa muodossa. Kyllä. Se jää nähtäväksi. No niin, hyvä. Tässä saatiin aika hyvin kyllä käytyä läpi tätä kokonaisuutta. Että kiitos, kun kuuntelit ensimmäisen podcast-jakson täältä Lahden tiedepuistosta. Ja palataan asiaan mahdollisimman pian. Uskon, että näitä rupeaa tietyin väliajoin täältä satelemaan pihalle, kunhan saadaan nyt tämä homma vähän pyörimään ja jonkunlainen tutustuminen tehtyä näihin. Näin on, ja tosiaan kannattaa pysyä linjoilla. Ehdottomasti, suosittelen. Kiitoksia. Kiitos.